Jos olet kadottanut pöytätasolta painikkeita, niin saat niin nyt täytyy muuttaa sitä pöytäasetusta, pantää peruuta, pantää toimintoja, toinen sivu asetukset, sitten täällä feature, perusasetukset, paina etsi, kirjoita table, ok, sitten tää table list key size, pistä layout, tallenna, sitten täältä key-välilehti, pöytäpainikkeiden asetukset, sitten tosta vaan lisäpainike, sitten kun olet lisätty kaikki painikkeet, niin paina tallenna, ok, sulje, käynnistä uudelleen, ok. Nyt se on tän näköinen tää pöytämyynti.